Luulitko, että tilastotiede on kuivaa, tylsää, tarpeetonta? Aika moni luulee niin. Tällä kurssilla mä oon onnistunut aika monet vakuuttaa, että se ei ole tylsää. Tää on oikeasti hauskaa ja hyödyllistä. Katot vaikka televisio, lehtiä, mitä tahansa. Tämän kurssin jälkeen sä katot niitä uusin silmin, koska sä tajuut, että tilastotiede on joka sivulla siellä lehdessä mukana. Se on telkkarissa muualla. Sulla tarvitsisi olla semmoista tilastollista lukutaitoa, jolla sä tajuut paremmin, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Jos sä luulit vielä, että tilastotiede on kuivaa, niin sulla on väärät tiedot, tuu päivittää. Tämä kurssi on avoin kaikille. Lähde mukaan katsomaan.